kanssa 3 hienoa palloa, kuseväristä palloa. Sitten ne kaikki tuohon noin niin mukavasti. Ota vaikka toi pallo tosta noin. Lyön siitä läpi noin. Hokkus pokkus, niin se tulee tänne. Sitten voitais tehdä taas tällä tavalla, että ota vaikka tuosta noin. Ei tätä. Otetaan tää tästä nyt ja lyön se siitä läpi ja hokkus pokkus viljakku. Nyt on 2 ja tadaa! Tai sitten otetaan tästä tää tällä vissiin näin ja pistää tää 1 pallo tästä näin ja lyö se siitä läpi noin. Katso siis sillä vissiin. Hokkus pokkus nyt ja näillä 3 tai jotain. No viimeinen tuosta noin pois ja laitetaan sitä taas tällä tavalla ja täällä ei oo mitään. Se on edelläkin täällä mun nyrkissä.